No niin kuin näettekin, niin kyse on herkuista ja siitä, että miten monella teillä on, kun te treenaatte tai muuta, niin onko siellä välipäivänä, niin tekeekö mieli suklaata tai niin sanotusti läskiä, jotain tosi, tosi rasvasta hampurilaista tai jotain, onko siellä mitään semmoista. Tää läski ainakin vetää kyllä. Mun piti vaan yksi ottaa, ne maistuu ihan saatanan pahoille meinaa, niin siellä on yksi nakerrettu puoliksi tämmönen. Joku maistanut paskan makusta. Tää on jotain marsipaanipaskaa, mä oon vihannut kun on marsipaani aina. Ja muutenkin mä en oo mikään makea ystävä. Mä mieluummin syö sit suolasta, mutta nyt taas tuli vähän syötyä. Mä oon ottanut yhden otin, tai itse asiassa kaksi niin kuin näette tosta. Muillekin on, muutkin on maistanut vissiin kolme yhteensä. Tässä tulin justiin kävelyltä ja heillä oli reenaamassa. Tekee suklaata taas mieli niin hitosti. Et mulla oli Fatserin sinissuklaa, mä niin kuin söin kaksin käsi yhdessä välissä. Että mikä siinä on. Ja no nyt jos sitä, niin pitää tätä suntaa syödä. No, sonta. Mikä sonta? En mä tiedä. Jos kone käy, niin eikö ne rakettipolttomoottorissakin käytä sokeria ja metfustipötköjä jossain myyttäreissä ollut joskus, niin eiköhän tällä lähtee.